Hei kaikille, Heidi Elisa tässä. Tein muutama viikko sitten videon, jolla kannustin ihmisiä tekemään käsitöitä ja annoin esimerkkejä siitä, mistä kannattaa aloittaa, jos ei osaa vielä mitään ompeluun, neulomiseen tai virkkaamiseen liittyvää. Yksi mainitsemistani helpoista aloittelijoille sopivista töistä oli napin kiinnittäminen, ja niinpä yritän tällä videolla parhaani mukaan näyttää ja opastaa, miten kyseinen toimenpide suoritetaan. Ennen kuin aloitamme, muistutan, että mikäli et saa muminastani riittävästi selvää, voit laittaa videosoittimen asetuksista tekstitykset päälle joko suomeksi tai englanniksi. Ja nyt ryhtykäämme ompeluhommiin. Napin kiinnittämiseen käsin ompelemalla tarvitsemme terävän neulan, ompelulankaa sekä tietysti itse napin. Lisäksi tarvitsemme sakset. Kaikkien tarvikkeiden kohdalla on runsaasti valinnanvaraa. Neulan pituus, paksuus ja silmäkoko voivat vaihdella. Lankoja on useita eri värisiä, eri paksuisia ja eri materiaaleista valmistettuja. Ja samoin napit voivat olla eri värisiä, eri kokoisia ja niissä voi olla yksi tai useampia kiinnitysreikiä. Käytän tällä videolla 4-reikäistä litteää nappia ja kiinnitän sen tähän vanhaan luotettuun trenssitakkiini mustalla puuvilalangalla käyttäen melko ohutta neulaa. Valitse tarvikkeet, jotka sopivat omaan makuusi, käyttötarkoitukseesi ja budjettiisi, niin voimme jatkaa. Ota ompelulanka ja pujota sen pää neulan silmän läpi. Mittaa itsellesi sopiva määrä lankaa. Napin ompelemiseen riittää reilusti alle kyynärvarren mittainen määrä. Mittaa lanka kaksinkertaisena ja leikkaa saksilla. Sido langan päät yhteen umpisolmulla. Käsin ompelu on mahdollista myös yksinkertaisella langalla ilman umpisolmua, mutta itse olen oppinut neulomaan aina kaksinkertaisella langalla, joten en edes yritä neuvoa tätä toista tapaa, jota en hallitse. Pidä nappia paikallaan kömpelömmän kätesi sormilla. Ompelu, kuten aterimien pitäminen ja kirjoittaminen, tapahtuu vahvemmalla kädelläsi. Aloita ompelu vaatteen nurjalta puolelta ja työnnä neula kankaan ja napissa olevan reijän läpi vaatteen oikealle puolelle. Vedä lanka kokonaan läpi niin, että tekemäsi umpisolmu pysäyttää langan ja pitää sen paikallaan. Työnnä neula nyt toisen napin reiän läpi ja vedä lanka jälleen kokonaan neulan perässä vaatteen nurjalle puolelle. Jos napissasi on 2 reikää, jatka näitä samoja pistoja aina yhden reiän kautta vaatteen oikealle puolelle ja toisen kautta nurjalle. Jos napissasi on useampia reikiä, kuten minulla tässä, voit vaihdella pistoja eri reikien välillä. Tee useita pistoja, jotta nappi varmasti kiinnittyy kunnolla kankaaseen. Kun olet mielestäsi tehnyt tarpeeksi ja sinulla on vielä ainakin 2-3 neulan mittaa lankaa jäljellä, on aika päätellä lanka. Päättely tehdään nurjalla puolella ja tyyli on melko vapaa. Kannattaa tehdä ainakin 2 solmua, jotta langanpäät eivät pääse purkautumaan ja repsottamaan vaatteen oikealle puolelle. Kun päättely on valmis, langan voi katkaista joko läheltä kangasta tai läheltä neulaa. Itse tykkään katkaista langan aivan neulan silmän vierestä ja solmia langan päät vielä 2 kertaa ja sitten leikata ylimääräisen langan pituuden pois. Kas näin, olemme valmiita. Nappi on tiukasti kiinni omalla paikallaan ja näyttää siistiltä. Kaikki solmut ja muu sotku jäävät vaatteen nurjalle puolelle näkymättömiin. Nyt osaat kiinnittää napin, eikä sinun enää koskaan tarvitse heittää vaatetta pois vain siksi, että siitä on yksi tai useampi nappi irronnut.
Toivottavasti tämä video oli hyödyksi tai iloksi, ja toivottavasti näemme toisemme myös tulevilla käsityö- ja muilla videoillani. Ensi kertaan!